Kinnasneulatekniikassa on sekä monia erilaisia pistoja että monia erilaisia aloitusvaihtoehtoja. Hiirenkorva-aloitus on yksi selkeimmistä aloituksista, mutta sekin saattaa tuntua ja näyttää alkuun hiukan lankamytyltä. Älä huolestu, sotkuisen näköiset aloitukset kuuluvat tekniikan ominaisuuksiin. Pujota lanka neulan silmään. Taita toinen langanpää kaksin kerroin noin 10 cm matkalta ja käännä se hiirenkorviksi. Työnnä neula hiirenkorvista oikealta vasemmalle, vetämättä neulaa kuitenkaan vielä läpi. Kiristä hiirenkorvat neulalle. Ota hiirenkorvien alapuolelta lankojen risteämiskohdasta kiinni peukalolla ja etusormella niin, että etusormi on lankojen takana ja peukalo asettuu aivan hiirenkorvien tyveen niiden etupuolelle. Vie neulalla oleva lanka peukalon vasemmalle puolelle. Vedä neula hiirenkorvien läpi niin, että peukalon ympärille muodostuu silmukka. Kiristä se peukalolle. Tee seuraava silmukka työntämällä neula edestä taaksepäin vasemmanpuoleisesta hiirenkorvasta ja neulaa kääntäen takaa eteenpäin peukalolla olevan silmukan läpi sekä niin sanotun työlangan ali. Kiristä lanka ja peukalolle muodostuu jälleen uusi silmukka. Tee kolmas silmukka työntämällä neula tällä kertaa oikeanpuoleisesta hiirenkorvasta edestä taaksepäin ja taas neulaa kääntäen takaa eteenpäin peukalolla jo olevien silmukoiden läpi sekä työlangan ali. Kiristä silmukka peukalon ympärille. Luo vielä 4. silmukka työntämällä lanka taas vasemmanpuoleisen hiirenkorvan ja valmiiden silmukoiden läpi sekä työlangan ali. Nyt sinulla on yhteensä 4 silmukkaa, joilla voit neuloa niin kutsuttua suomalaista 2+2 pistoa. Pudota peukalolta 2 vanhinta eli 2 ylintä silmukkaa. Työnnä neula edestä taaksepäin peukalon takana olevien silmukoiden läpi. Käännä taas neulaa eteenpäin, kuten silmukoita luodessasi, ja neula edelleen peukalolla olevien silmukoiden ja langan läpi. Kiristä uusin silmukka peukalolle. Uusin silmukka asettuu aina alimmaiseksi. Joskus silmukat menevät sekaisin, mutta uusimman silmukan saat aina selville lankaa kiristämällä. Vapauta taas ylinnä olevin silmukka peukalon taakse niin, että sinulla on aina 2 silmukkaa peukalolla ja 2 peukalon takana. Jatka neulomista samaan tapaan aina ensin 2 peukalon takana olevan silmukan sekä peukalolla olevien silmukoiden ja langan ali. Neulepinnan näet kunnolla vasta, kun olet neulonut useamman piston ja vapautat työn peukalolta.